rivien tarkastus. Ylä on auki ja vastaavasti ala on kiinni. Ne on nyt tarkastettu. Samoin sisäkkeet ei ole perstapit eikä mitkään muutkaan lämpömittarit sisäkkeet kiinni, vaan ne on kaikki auki. Tässä on jotain joskus ollut semmoista, se yleensä pitäisi lähteä sillä, että on tosiaan T1 ja on päällä käsiajolla. Ja hyvin usein se on nimenomaan tämä 40 rivi, mihinkä se jää. Jos se ei näillä toimilla rupea toimimaan, ei tule vihreätä disiä ja rania tänne, niin sen jälkeen pitää käyttää häkiovea kiinni, kuitata vihreä turvaraja ja sen jälkeen tulla koittamaan uudestaan. Sen se on joskus tehnyt, mutta yleensä sitä ei tarvitse tehdä. Shifti, resetti, paultti poikkea. Sen jälkeen nostetaan shifti, kun halutaan liikkua näitä rivejä. Jos pidetään shiftiä pohjassa ja liikutaan, niin se liikkuu monta riviä kerrallaan. Shifti on ylhäällä, niin liikutaan 1 rivi kerrallaan. Me oltiin tosiaan tuossa 40, missä tarkistetaan nuo klämppiä asennot. Me ollaan nyt itse tehty se, voidaan se ohittaa. Ja mennään ihan tänne loppuun saakka. Eli täällä on endi on tossa. Me voidaan liikkua ensin tuohon 5.1. Shifti ja forwardi. Silloin se kysyy, että olit rivillä 40, haluatko oikeasti siirtyä tänne. Painetaan yes, eli enteri. Ja sen jälkeen toistetaan uudelleen se forwardi. Noin. Eli nyt ollaan liikuttu sinne seuraavaan ohjelman vaiheeseen, mikä on tää, että liikutaan muottia. 60% nopeus tulee automaattisesti. Voidaan sitä laittaa pienemmäksi. Ja sen jälkeen se, mitä minä nyt en tehnyt, en laittanut steppiä päälle alkuun. Jos steppiä ei laita päälle, se skippaa välivaiheet ja lähtee saman tien nostamaan. Mutta steppin kanssa niin mennään yksi palanen kerrallaan se. Me oltiin tosiaan, menin äsken koskemaan, niin oltiin tosiaan täällä numero 53 rivillä. Sen jälkeen taas shiftiä. Anteeksi, näköjään rivillä 54. Tuossa. Paultti päällä, otetaan paultti poikki. No niin. Ja sitten speed. Eli vihreä pisi ja rani on päällä. Niin muotti liikkuu nyt 15% nopeudella tuossa auki. Ja jos jotain tapahtuu, huomataan, että ai perkele, sielläkin olikin klämppi kiinni, niin ei mitään muuta kuin joko Deadman shifti ylös tai kovaa alas, niin silloin pysähtyy liike. Tai niin kuin mä äsken tein nyt, kun se lähti nostamaan jo heti, mä nostin pelkästään shifti-näppäimen ylös. Eli shiftiä pitää koko ajan pohjassa liikkeiden aikana ja forwardia pelkästään painastaan kerran. Jos shifti nostetaan kesken liikkeen ylös, niin muotti pysähtyy. Nyt näkyy tuolla, eli saavutettiin tuo piste. Tuli tommonen at-merkki tuohon rivi 54 kohdalle. Eli nyt se ollaan saavutettu. Nyt seuraavan kerran, kun mä otan ensin tuon paultin pois. Noin. Ja painan kerran forwardia ja pidän shiftiä pohjassa täällä, niin muotti lähtee liikkumaan niin kauan aikaa, että se saavuttaa tuon pisteen. Ja nyt se lähtee liikkeelle. Juurikin näin. Koko ajan seurataan sitä, että ei se käy mitään haveria. Odotetaan niin kauan aikaa, että tulee se S-merkki.
jälkeen voidaankin ottaa takaisin tää offille. Koneelta käydä laittamassa takaisin se automaatti aju päälle ja sen jälkeen robotista automaatti ja vihreällä napilla starttia päälle ja se pitäisi lähteä sen jälkeen ihan normaalisti jatkamaan. Sitten tuolta offille, avain takaisin automaatille. Sen jälkeen kuitataan ensimmäisenä tuo ovi tuosta. Palvelurobotti päälle. Resetillä saadaan otettua nuo errorit poikkeen. Sen jälkeen annetaan isolle robotille lupa lähteä jatkamaan liikettä. Klassinen. Steppi on päällä. Sen takia ei lähde tuo. Elikkä nyt se steppi jäi päälle, mikä pakottaa se, että mennään vaan yksi rivi kerrallaan. Noin lähti keltainen valo poikkeen, niin nyt